jarruttaa sit. Mä menisin kuolla ihan huolella. Joo, no muista jarruttaa sit. Venää Juho, ei mitään. Tulee Juholla meikä sama fitti. Melkein. No niin Juho, tulee! Tulee! Näkö tauolla? Joku vaan. Vois. Ne jotka heittää päkkärin siitä vikasta menee eka. Ok, mä voin mennä eka sit. Ei eka. Menkää vaan, jotkut ne joutuu menee. No teidän mentä vaan nyt. Niin. Oi vittu! Hui saatana! Äijä! Vittu toi oli lähellä. Hui vittu. Äijä nousee vähän. Äijä näit sä? Joo. Mihin sä jäit? Häh? Mihin sä jäit? Tuli hiki. Piti ottaa. Hikki? Joo.